Tämä osoittaa siis sen, että moni ihmisiä on huolestuttanut asia ja tarvittiin ehkä jonkinlainen katalyytti, jonkinlainen tapahtuma, jonka kautta sitten ihmiset pääsivät oikeastaan käsittelemään tätä. Hienoa mun mielestä on se, että meillähän ei ollut mitään oikeastaan natsimaisia sääntöjä tässä. Jokainen saa luoda omat sääntönsä, mutta aika moni lähti kuitenkin tekemään sitä vaikeimman kautta. Ainakin sellaisille vaikeimman, jotka on tottunut mässyttää aika paljon lihaa. Monet on antanut palautetta, kertonut, että ensimmäistä kertaa pitkään aikaan tuli mietitty kaupassa, mitä syö, mitä ostaa ja millaisia vaikutuksia omalla ostamisella on. Sillähän on suuri vaikutus. Eli me äänestetään joka päivä aika monta kertaa, kun me syödään. Ja reseptejä, aivan järkyttävän hyviä safkoja löytyy muilta yhteisöstä. Esimerkiksi tämä Liaton lokakuun reseptivihkona, tästä myydään 4 lekellä. Varmaan ensimmäinen suomalainen joukkoistettu ruokareseptikokoelma ja vieläpä joukko rahoitettuja työttömille, opiskelijoille, varusmiehille ja eläkeläisille 0 euroa muuten hinta. Eli tästä saa 4 lekellä messiin tosi hyvin saatua. Meillä on jatkutaan tällä linjalla. Kiitos Antimista. Kiva päivä. Ai niin, täällä on myös signeerauksia, jos halutaan, niin saatavilla. Ja saaks jättää teistä kuvan, kun mun kaveri on teidän fania, se ei ole nyt paikalla. Niin... Saako tulla yhteiskuvaa? Joo, ilman muuta. Ei, mä olen. Mahtavaa, viettäkää hauska ilta. Terveisiä reissaavalle siskolle. Joo, kiitos. Kiitos kaikesta, mitä olette tehneet paremman maailman eteen. Kiitos. Mä oon noukkanut tosi paljon kaikesta tuotoksesta, mitä olette tehneet. Mahtavaa. Tää lämmittää jaksaa eteenpäin. Jaksaa tekemään merkitystä. Kiva, että sanoit. Joo, okei. Kiitos. Siitä sama. Okay. No niin, Jokmetsuressa meininki päällä. Kyllä, kyllä. Kenelle laitetaan? Sirjalle. Sirja. Mä laitan itse sinne toiseen. Toisella. Niin se laitoitkin sen näin päin. Joo. Jotka lätäköiksi asettuu. Kylmän viipun ja kouhimoon.